Ciao, meikäläinoets, ja tervetuloa. Elikkä totta tosissaan tervetuloa Skywars-videoiden pariin, ja, tai Skywars-parin vatsin pariin. Hashtag how to etsi ja etsin videot. Ah, goddammit. Mä olisin halunnut saada sit tapoja, jos se olisi liftannut, niin mä olisin etsinyt sen lumipallon, ja sit olisi tullut semmonen vaskilled vai etsämiseen PvP, sit mä olisin ollut silleen, oh my god, ensimmäinen tappo koko pelissä, XD, mä oon hyvä. Mut sit mä olisin ollut toisaalta silleen, että no eihän mä toisaalta sitä tappanut kyllä, mutta... When you tried so hard and you are so hard. Oh, goddammit. Rekt. Onpas tosi juustosta tää fighttaaminen muuta. Ah. Kun yritäis blokki tota. En mä sit tiedä yrittikö vaan ottaa tota chestiä, mut. Huono idea. Oh goddammit. Jesus. Yes, GG. Mulla ei ole mitään aihetta tässä videossa, joten mennään seuraavaan peliin. Ciao, meikäläinen, ja tervetuloa toisen matsin pariin. Ja itse asiassa tää on viimeinen, mä tein tästä tällaisen lyhykäisen videon. Eli pikkunen neuvo ihmiset, älkää stressatko asioista. Se tekee niin paljon pahaa niin monelle ihmiselle, ja ne ei niinku... Mental breakdown is close, ja tiedätkö niinku... Et se stressaa. Oi oi. Todella hyvä moralisoida muita sille. Muut stressaa, älkää stressatko, jos itse silleen niinku kädet saatana tärisee siitä, kun stressaa asioista. Mutta joo, olipas tosi turha puheenaihe taas. Etsi, hanki apu, pois läpät. Eikäs niin läpällä voisi oikeesti hankki apu. Vitsi, mä oon tyhjä. Goddammit. Onne, sinne meni. Jos painat laittaa ton tohon, niin sit pystytään niinku näin. Naks, naks. Naks, naks. Naks, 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 naks. Mene ylös. Naksutella täällä tän jätkän rusinoita. Haha. Kuot ihan pirulaiska jätkä jaksa edes mennä sen yli niinku normaalit ihmiset. Okei, okay, Minecraftissa se ei oo ihmisiä, täällä on vaan olioita. Fire aspect. Vois mennä tota mun saarelle. Enchanting tableä käyttää. Hetkinen. You fucked up. Okei, annetaan sen mennä. Tehdään me itse jotain viisaampaa. Nimeltä. Sharpness nähdä. Joo, nice. Onks tää mun saari täällä? Eikö toi? Näin. Aika hyvin. Vaikka itse sanonkin. Ja niin, tulen sanomaan jatkossakin. No niin, ja sitten Fire Aspect ja Sharpness tohon noin, ja sitten noin yhteen, ja... Lol. Nyt jos kusen. Huh. Mulla todella usein tulee semmonen, että mä kusen just silleen, kun pitäis onnistua ihmisten. Yo, you wanna fight me, mate? Lol, se ottaa damagea. Kattokaa. Ei ois pitänyt tehdä noin. Oha, mulla ei muuten arveita. Miten mulla ei oo arveita? Niin, en tii. Tää kaikki tulee tänne ja katsotaan, että toi ihminen muuten tulee tuolta. Lol. Aika sneak.
All chest has been filled. Lol. Putosko se? Se putos tonne. Lol. Nyt on arvet. Oliko siellä parempi puoli? Ei. Lol. Meikäläinen on aika etsi. Lol, lol. GG, kiitti kun katsoitte tän videon. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, jättäkää tykkäsit, jatkakaa kanavassa, se olisi seuraava video, vasta kuitenkin vaan. Ciao.